tehdään nyt tämmönen video, kun ei tuule ja paistaa aurinko. Tällaisia ei paljon oo. Ei tarvi puhua nyt siihen mikrofoniin. Piti itse asiassa tehdä tosta. Niin ei oo nyt mitään aihetta, kunhan nyt vaan äkkiä halusi tän kelin saada tähän niinku tyyni. Luetelkaa mulle kaikki aallot, mitä näette tossa. Siis ei tämmösiä kelejä tuu kuin kerran vuodessa. No en mä tiedä, pari kertaa vuodessa. Että siis aurinko paistaa vielä. Ei tule yhtä. Niin siis tota... Onko se puu siellä? Vai mikä se on? Eikö se ole rekkinappula? Mulla on se, näkyy, mä näen nyt tästä itteni nytte. Tota... Niin siis mun piti, mä meinasin tehdä semmosen kloonivideon taas, että äkkiä kun näin, että ei sada, tai siis ei tuule, niin sit hirtein ohjus kameran kanssa. Mutta siinä tulee se ongelma, että sitä ei ole ei ehdi suunnitella, että mitä sä sanot ja mistä sä puhut. Ja kun mä tiedän, että noi tietovisat ei silleen, ei ne kiinnosta jengiä. Mikä on Tanskan pääkaupunki, ei se kiinnosta ketään. Mutta se toinen jätkä, tai puhumattakaan sit jos on kolme, niin ne ei pysty oikeastaan muuta kuin aina vastata. Se niin kuin mun se eka jätkä, sen pitää tietää, mitä ne vastaa. Ne ei saa niin kuin puhua silleen normaalisti tavallaan. Et ne ei voi puhua sille small talki tai jotain. Tai se on tosi vaikeeta. Mä en tiedä miten, se pitäisi sitten tehdä ihan niinku vuorosanat jo melkein. Siis sais niin, sehän, mut se olisi just tälleen lähet 5 minuutin sulle. Niin vähän sit tuu mitään. Mut joo, tosiaan, kauas se on kestänyt. Aks minun puhutaan vielä jotain. Mistä me puhutaan? On ilmoja pidellyt. Kohtahan tulee ne kelit, kun että routa porsaan kotiin ajaa. On kyllä, siis täytyy sanoa, että toi niinku oikein... Toi oikein haluu, että sinne heitetään jotain. Ja aurinkokin just, se oli äsken pilvessä. Mensi jo lähtee. Sit se... Ei ookaan enää pilvessä. Ja sit... Rekki päälle ja... Eikä tuu ketään sieltä. Voi puhua ihan rauhassa. Välillä pitää vähän katsoa, ettei... Eiks mitä haittaa siitä, jos... Mites tuolta nyt tulisi joku? Kattoo, kun jätkä puhuu kameralle. Jossain vitu rannalla. Tai kyllä mä sammuttaisin sen, kun mä näen tosta. Heti jos sieltä tulee joku... Ei se ehdi saada mua kiinni. Tai ei se ehdi nähdä. Niin, mitä väliä silloin? Minkä takia on YouTube, jos ei sinne saa tehdä videoita? Miksi on kamerat? Eiks videoita saa kuvata muuta kuin silloin, jos on joku siinä vieressä? Ei yksin, saaks yksin kuvata video? Se on niin uusi juttu vielä tää, kuitenkin jo aika uusi. YouTubekin 2006. 2000. Sanotaan, että 2006 ei sitä silloin kukaan vielä edes tiennyt. 2008 alkoi tulee jotain viherrahoja sun muita. 2009, 2000,
10 alkoi olemaan niinku semmoista. Silloin siellä alkoi olemaan niinku jo jengiä vähän enemmänkin. Ja nyt varsinkin 2011. Niin. Kyllä mä sanoisin, että se on alkanut vasta joskus. Se on ihan nyt vasta nämä viime vuodet on ollut semmoista niinku. Semmosiakin, ketkä kadulla. Sekä ei ole ihan enää semmonen niinku. Niitä löytyy YouTubesta jo muitakin kuin Viherraho. Kaikkien tubettajien esi-isä. Pos. No nyt tää alkaa mennä taas. Onko lääkkeet otettu? Ai vittu, ne unohtuu. Tänäänhän tulee muuten Pasi Radio, jos joku ei vielä tiennyt. Jees. Uus, no niin, nyt alkaa näyttää jo vähän paremmalta. Joo, ei kai siinä muuta. Näihin. Näihin.